jolle luova työ on arkipäivää. Hän on helsinkiläinen hipsteri Jäbäleissön! Jätä jalka aina välillä jumittaa tuohon. Duuna uusi jalka. Mitä jäbä duunaa? Onks jäänyt villatakki ryttyyn tonne? Tavallaan vähän joo. Mitä jäbä, mikä meininki leisoon? Ihan hyvä, kiitos. Tervetuloa Jäbäleissön. Kiitos, kiitos. Niin sä olet tällainen hipsteri. Sä oot Punavuoresta ja mainostoimistossa töissä. Niin. Näin voi sanoa, Jaakko. Millaista se on jäbä olla luovalla alalla? Mulla tulee ihan huikee tidiksi. Mulla tuli tos 4 ihan huikee tidis jo ennen lounasta. 3 lounaan jälkeen. Ja tos kun metsi sygäili tonne tos vätsäriltä, niin tuli 18 lisää. Sit lounaan jälkeen metsi kreaa idiksi pidemmän. Jotenkin otan nivusiin toi sygäily. Täs kreaa tohon sygää uusi tuoli. Mut tuli sellanenkin idis, että ois niinku talo. Sit täs talos ois todennäköisesti katto. Hei. Mitä jäbä duunaa? Katsotaan, jos se olisi tällä puolella se talo näin, tossa. Huikee idis, tässä onkin paremmat tontit. Eli talo olisi tässä. Sit talossa on jäbä, joka duunaa tsufee. Dörtsis paukkii ine toinen jäbä. Se kreaa, että mitä tsufee se jois. Sitten se niinku tilaa tältä toiselta jäbät sen tsufee. Mut tässä kohtaa meitsillä alkaa jumittaa. Et mitä tapahtuu sit? Jotenkin tässä niinku tsufe vaihtaa omistajaa, valuutta vaihtaa omistajaa, mutta kuka lähtee lopulta tsufen kaa ja mihin? Anna, onko se niin, että kaveri tulee sisään, tilaa kahvin ja saa just sen kahvin, minkä se on tilannut? Sehän on kahvilais, niin? Huikee idis, Jaska, tuu meitsin poste, eipä vittu. Meitsi meni ihan luoviin tiloihin. Tuli huikee idis tossa kättelyaikana. No? Kun tossa on niinku toi rivi. Niin eipä vissi, meitsi ottaa tsygä, mitä jäbä duunaa. Me vaan jäbä sinne riviin, kiitos. Meitsi palkki huikee idis.